Tästä lähdemme etenemään. Tää on kyllä aika lähellä tuossa tuo takapihaa, mutta no, katsellaan. On tässä vähän tämmöistä uomaa, en tiedä miten korkealla täällä vesi keväällä sitten mahtaa olla. Voi olla, että se on täällä asti. Sittenhän tulee tämmönen oja vähän reitin varrelle. Tähän pitäisi saada siltä. Tuolla on tuo kelkkasilta nyt tuolla, missä Janne seisoskelee. Nyt pitää vähän keskittyä minun. Siihen on laitettu ihan portit. Kelkkareittihän tästä on kulkenut joskus. Ja aika tämmöstä kivikkoa, louhikkoa. Nyt ollaan täällä tien toisella puolella ja tää on kyllä hieno, mutta on tää vähän tämmöstä ryteikköä. Mutta on kyllä hienot näkymät tossa. Koulu on noin lähellä tossa. Joo, tää on kyllä ihan... Tässä kulkee joku vanha kelkkaura. Ilmeisesti tuossa on varmaan se Ratalampi. Joo. Niin on, mut hyvin kyllä kohisee tuo Honkajoki, että kyllä tästä kun vaan sais raivailtua vähän näitä, niin tää olisi kyllä ihan tosi hieno. Tuolla takana näkyy vähän paremmin vielä tuo vähän isompi tuo Ratalampi. Tästä sitten näkyy lähtee. Tässä on joku kaivo ja tuolta lähtee putki, mikä kulkee sitten tänne. Tämmönen ylitulvimissuoja. Niin on. Sitten tosta kääntyy tonne tien alle tuo joki. Mutta niin siis tässä aika pitkä pätkä on tätä tämmöstä. Onko tää nyt kelkkauraa vai mitä? Niin ihan tässä joen vieressä kulkee tämmönen helppokulkunen, että tästä nyt ainakin sais. Sitten se tuolla joen mutkan jälkeen muuttui semmoiseksi aika ryteiseksi, että saisiko siitä sillan sitten toiselle puolelle jatku siellä. Täällähän näköjään äskettäin raivattu ilmeisesti kelkkauraa tehty. Että tätä voisi kyllä ehdottomasti hyödyntää, jos ajattelisi silleen, että se olisi sitten lumettomana aikana olisi tää kävelijöiden käytössä.